niin järjestelmähinnat, mikä on tällainen niin maksanut suoraan tehtaalta, jos on ostanut valmiita järjestelmiä, on ollut noin 140 $ kilowattitunti. Tietenkään kuluttajia tämmöisiä hintoja käytännössä pääsee. Mutta nyt tämä on tullut vielä alaspäin. Tällä hetkellä yksi määrätty litiuminakku-kemia, niin kuluttajakin löytää kemioja hintaan 60 $ kilowattitunti. Kuluttaja. Se on aivan niin kuin sairas, miten Kiinalaiset on puskenut se hinnan alas. Ja se on vielä fakta se, että se on tällä hetkellä tyhjää tuotantoa. Että jos sitten pitäisi skaalata ylös, niin ne onnistuu. Siellä on vaan enemmän ihmisiä töihin ja tehtaat. Ei ole mikään onnistuu. Mut joo, tosiaan mulla on tällainen henkilöbrändi, mitä sanotaan nykyään, pitää rakentaa. Jos kiinnostaa nämä höpinät, mitä mä puhun lisää, niin mulla on ollut sähköautomiehiksi, mulla on tehty 2 jaksoa. Samoin tehtiin tuon Harri Salon kanssa 3 YouTube-videoa ja yksi on tulossa lisää vielä ensi kuussa todennäköisesti. Ja sitten mä oon tekniikan maailmaan kirjoitellut tai auttanut kirjoittamaan parissakin jutussa ja ollut haasteltava. Ja nyt itse asiassa se ei ole saanut mun pakkaretekniikan toimittajia sanonut läpi vielä, mutta sitten tulos yhtiin, missä mä vähän vertailen plugin-hybrideittejä ja sähköautonakkuja, niin on tavallaan se, voidaan sanoa se oletus, että plugin-hybridakku ei kestä yhtä kauan. No, mennään vähän perusteisiin. Suurin osa on varmasti niin aivan perusjuttua, mutta kysymys, miksi litium? Se kaikki perustuu siihen pohjakemiaan, että miksi me käytetään sen litiumia. Se perustuu siihen, että litium on meillä sellaisessa kohtaa jaksoissa järjestelmässä on kevyt, mutta samalla sitten kun me rakennetaan litiumista akusta, niin meidän on helppo löytää 2 erilaista materiaalia, mitkä on niin kuin jännitesuoralla kaukana toisista. Eli joku voitte muistaa koulusta epäjalo ja jalometalli, niin litium on tosi epäjalo, mutta meillä on semmoisia yhdisteitä, missä me saadaan se tavallaan siirrettyä tosi jaloon metalliin, ja sen takia sinne akkuun syntyy iso jännite. Tai sitten kennossa syntyy iso jännite. Ja sitten termejä, mitä tässä yleensä pyörii, niin puhutaan paristosta ja akusta. Paristolla ladataan. Kenno on aina se yksinkertainen akustan komponentti, niitä on erilaisia, niin kuin täälläkin nähnyt. On sylinteripusseja, prismaattisia. Lyijykut on varsinkin yleensä noissa prismaattisissa muoteissa. Litiuminakkuja tehdään myös paljon nykyään prismaattisina, mutta ne on pikkusen eri muotoisia yleensä kuin nuo lyijykennot. Ja ne on yleensä kokonaan alumiinikoteloita. Sama idea kuin noissa lyijykussa. Mikä se akkutermi on, missä yleensä käytetään termiä käytetään yleensä paljon väärin. Yksi kenno voi olla akku. Akku on nimenomaan se virtalähde sille jollekin laitteelle. Mutta yleensä se menee silleen, että muutamasta kennosta rakentuu moduuli, sitten laitetaan tosi paljon moduuleja ja sitten liikaa akkuvaiheesta. Tuossa on nyt kuva, miltä se näyttää, jos avattaisiin litiuminakkuja, miten se materiaali olisi siellä sisällä. Eli on käytännössä 3 eri tapaa, miten litiuminakku tai materiaali on sisällä. Puhutaan tuollaisesta jellyrollista, eli niin vessapaperirullaston kerroksia. Ennen oli 4, nyt inflaatio syy 1, 3. Mutta ihan samalla tavalla siellä on kerroksia. Noin on ne aktiiviset materiaalit. Ne on rullattu pyöräkoteloon, laitetaan kiinni, sieltä pysyy. Ja voidaan myös tehdä tuollainen black vauhti samalla rullalle, jos sitten vähän painetaan, että saadaan se valmistumaan prismaattisiin kennoihin. Tai sitten me voidaan tehdä niistä levyjä ja päälle. Kuinka moni täällä ajattelee, että tietää, miten litiuminakku toimii? Hyvä. En mieti, jos teitä olen selittänyt, että olemme hiljaa. Tuossa on nyt jonkinlainen niin kaava, kun on tuossa myöhemminkin vielä vähän animaatioita siitä yrittää havainnosta vielä enemmän, miten se toimii. Mutta miten litiuminakku toimii? Samoin kuin lyijyakku, se muuttaa kemiallista potentiaalia energiaa sähköenergiaksi. Meillä on positiivinen ja negatiivinen napa. Ja nyt anteeksi kaikille sähköihmisille. Mä puhun aina minkä suuntaan elektronit liikkuu, joka on sitten toisinpäin kuin sähkö liikkuu. Se on mielestäni aivan salissista, että sitä ei ole vielä muutettu mihinkään. Se on standardihmistä. Se on silloin vaan joku keksinyt sen, että sähkö liikkuu tohon suuntaan, mutta se ei tiedä minkä suuntaan elektronit liikkuu. Ne pitäisi muuttaa ehdottomasti samaan suuntaan. Mutta täällä meillä on
negatiivinen tapa tässä tapauksessa, se kutsutaan anodiksi aina litiumiakkuissa. Se on vakiintunut termi, vaikka tietenkin, jos sähkömiä, niin anodi ja katodi vaihtuu, mutta ne on aina negatiivinen tapa anodi, positiivinen katodi. Anodipuolella siellä on se materiaali, mikä itse säilöö sitä energiaa, niin se on suurimmassa osassa grafiittia. Vähän voi olla piitä seassa nykyään, mutta käytännössä voi olla hiiltä, ei sen kummallinen. Ja siellä on kuparinen virrankeräjä. Litiumiakku on helposti tunnistaa, että kumpi on anodi, jos siellä näkyy kuparinen virrankeräjä. Okei, täällä on ulkona sieltä kennosta, niin sitten se on anodi. Positiivinen tapa on katodi. Ja siellä on sitten näitä, puhutaan näistä akkukemioista, voi olla tuttuja LCO, NMC, NCA, LFO, LMO, LMNO. Ja ne on kaikki erilaisia lyhenteitä sille akkukemialle, miten sitä käytetään. Joissain on kopotteja, joissain ei ole, se on näin, mistä puhutaan. Tosi monessa on nikkeliä, ja ne on niitä semmoisia, suurin osa näistä niin kuin markkinoilla Suomessa sähköautoissa, on tämmöisiä nikkelipohjaisia kemioita. Sitten on tämmöinen niin kuin LFP-rautakemia, joka on sitten semmoinen kemia itse asiassa, mikä sopisi myös starttiakkuihin. Siitä saa helposti 12 voltin järjestelmän, mutta se on matalaviehitteisempi ja turvallisempi monessa suhteessa. Eli tämä akku on oikeasti yksinkertaisesti. Siellä on virrankeräjä, jonka päällä on hinnoitettu kerros sitä. Se on oikeastaan oksidimateriaali, mikä siellä on. Se näyttää mustalta ihmiselle silmään. Ja on tämmöisiä pallukoita pinnoitetaan päälle. Tämmöisen kerroksen paksuus on noin 60-80 mikrometriä, eli aika ohkaista kerrosta. Sitten siinä välissä on huokoinen separaattori, ja tämä on polyeteenipropeilikaalloille laminoituna päällekkäin. Sitten on se anodipuoli, täällä on sitä hiiltä, samoin pinnoitettuna sen kuparikirjankerään päälle. Ja sitten täällä on vedetty rullolle. Kun se on siellä vedetty rullolle, se on laitettu sinne koteloon, niin sitten vielä tehtaalla oikeasti laitetaan se nestemäinen elektrolyytti, eli se hoppo, niin sanotusti, mikä sitten on sama nestemäinen, mikä sitten mahdollistaa sen litium-ionien liikkeen tässä noiden kahden materiaalin välillä. Ja hyppään vähän eteenpäin tuosta. Tuo. Eli miltä se nyt sitten näyttää, kun me ladataan tai puretaan akkua. Ja varsinkin tutkijat käyttää tosi paljon, että ne katselee näin tämmöisiä niin jännitekäyriä. Eli monella litium-ionikemialla niin se jännite, mikä siellä yhdessä kennossa on, ja tietenkin sitten järjestelmässä, koska järjestelmä on vain monta kennoa kytkettynä sarjaan, niin se ei ole suora se jännite koko ajan. Lyijykulla se on aika suora siinä määrätyssä kohtaa, mutta totta kai päällä sitten nousee liukemmin. Mutta litium-ionikilla se on itse asiassa aika tämmöinen niin kuin kumpurainen, ja tuohon vaikuttaa tuohon muotoon aika moni asia. No ensin kemia, mutta myös lämpötila, kaikki pienet muokkaukset kemiassa, mikä se resistanssi on. Tosi monet asiat vaikuttavat niin näköinen toi muotoon. Mutta miten se tapahtuu? Eli tässä kohtaa meillä on, niin kun, jos meillä on akku tyhjä, niin tämä on nyt meidän yksinkertaisesti tilanne. Täällä on katodi, alumiinin virrankeräjä, sinisiä palloja, litium-ioneja on tuo. Ja nyt teille niin mielenkiintoisinta on seurata tätä harmaata palloa. Tämä on tämmöinen huijausgraafi, tämmöistä ei ikinä saa mitattua oikeasti litium-ionekosta, mutta tässä on niin erotettuna näiden molempien elektrodien tämä käyrä, koska se käyrä, minkä mittaa sitten niin täältä, niin se on oikeasti tämä, missä on vihreä ja, sininen ja vihreä ion päällekkäin. Koska oikeasti kun mittaatte, niin te ette pysty erottamaan näitä käyriä, mutta te pystyy simuloimaan, tai jos meillä olisi täällä referenssielektrodista, mutta normikennossa seurataan vain tätä sinistä viivaa. Eli nyt palataan aiemmin päälle. Sieltä se lähtee heti jännite nousee, kun meillä yksi litium siirtyy, ja sitten samaan aikaan, kun me siirretään litiumia toiselle puolelle, eli täällä meillä on ulkoinen virtalähde tässä, täällä tapahtuu hapetusverkistysreaktio, litium-elektroni, täällä vaihtuu metallihapetusluku, elektroni hyppää tänne ulkoiselle virrankeräjälle, menee ulkoiselle läpireaktioon toiselle puolelle. Se on tavallaan noin yksinkertaisesti, mitä siellä tapahtuu. Ja latauksen aikana, että tämä kemiallinen reaktio saadaan tapahtumaan, niin me tarvitaan se ulkoinen virtalähde siihen. Tämä on semmoinen kemiallinen reaktio, mikä ei tapahdu ilman, että me laitetaan sinne
jostakin potentiaalia, että se suostuu menemään. Meidän pitää pakottaa ne litiumit siirtymään tältä katalyyltä anodiin. Ei tapahdu itsestä. Kun taas sitten lataus, samat käyrät käännetään toisinpäin, litiuminapulle NMC-pohjaiselle semmoinen yläkattoisen jännite 4,2 volttia yleensä, hyvä muistaa luku suurin piirtein, se on aika hyvä vertaus, mikä se on. Niin nyt kun me on akku täynnä, meidän kaikki litium, mitä tässä akussa on nyt anodilla, jännite 2 volttia. Voidaan purkamaan akkua, ja nyt täällä tapahtuu kemiallinen reaktio, missä täällä tästä grafiittikerroksesta elektroni lähtee täältä ulkoista virtasiiria pitkin, liikkuu tänne ja uudestaan vaihtaa täällä yhden metallin kateuslukuun. Helppoa. Ja nimenomaan tämä jännitekäyrä, miksi tämä on varsinkin jos on yhtään tutkija piirissä, niin tämä on mielenkiintoinen, on, koska tämä jännitekäyrä, niin tästä näkee kaiken oikeastaan. Ja varsinkin kun pystytään sitä yhden kennon vain moduulin jännitettä, nyt tämä on vaan seuraava. Ensinnäkin mitä sitä jännitettä auton ajoakussa, miksi se on tosi tärkeä juttu, on se, että se on yksi tämmöinen proxy-mittari, se ei ole ainut mittari autoissa, mutta sitä käytetään tämän kapasiteettisokin määrittäminen. Eli se prosenttiluku, mikä kertoo, esimerkiksi kännykässäkin on sama prosenttiluku, mikä kertoo, että montako prosenttia teillä on akussa virtaa jäljellä. Niin se prosenttiluku, niin yksi tapa, miten se voidaan määrittää, on oikeasti jännitteen avulla. Koska me tiedetään, että me ollaan sovittu, että me ei ladata meidän akkuja suuremmaksi kuin meidän maksimijännite, joka on nyt näillä tällä kerralla 4,2 volttia. Ja sitten me ollaan sovittu, että silloin kun jännitti vaikka johonkin 3 volttia, 2,5, niin silloin me ollaan sovittu, että silloin se akku on tyhjä. Ja myös syvältä kemialla selittää, että oikeasti asia ei ole näin, ja mä oon täysin viisi. Mutta vaan se akku rupeaa kulumaan paljon jos mennään tuolta yli ja vaara nousee tosi paljon. Mutta se mikä siinä hyötyä on se, että koska tämä on tämmöinen mäki koko ajan, niin periaatteessa me voidaan käyttää akkua, eli täällä on maksimijännitteessä, meillä on akku täynnä, käytetään akkua, akun jännite on pikkusen laskenut, katsotaan siitä, että okei, nyt jännite on 4 volttia, mennään täältä, katsotaan tämmöisestä taulukosta, mikä siellä PMS on tallennettu, että okei, jännite on 4 volttia tarkoittaa, että siellä on kapasiteettia kulunut täydestä nyt 3, ja meillä oli 10 ampeeritunnin akku, joten siellä on silloin 77 ampeerituntia jäljellä, eli siellä on 70% energiaa, tarvitaan kapasiteettia jäljellä. Ja tässä tulee vielä se yksi sellainen iso ongelma näissä akuissa on se, että tutkijat varsinkin, jos ollaan syömällä, niin puhutaan aina ampeeritunnista, ja lyijymaailmassa puhutaan vieläkin ampeeritunnista. Se on mielestäni paljon parempi mittari kuin energia. Koska mikä energia on sitten, niin sehän vaan tämä ampeeritunnin kertaa, mikä se jännite nyt sitten keskimäärin on kulun aikana. Eli ampeeritunnit on aina se, mistä se oikeasti määritetään tarkasti se SOC. Ja totta kai sähköautot mittaa myös koko ajan sitä virtaa, mikä siellä menee ja laskee paljon, jos menee. Saa sieltä ne ampeeritunnit ulos. Ne mittaa sitä jännitettä myös, mutta niillä on myös semmoisia hienoja algoritmeja, jotka ne koko ajan määrittää, että mikä se state of charge, eli sokki on, mikä se varaustilanne on. Miksi tämä on niin tärkeää, mistä se kannattaa puhua, on se justiin, että kukaan ei halua se, että jos akku näyttää, että mulla on 20 pinnaa jäljellä, ja sitten jos mun järjestelmä on vaan pahasti ennustanut tää väärin, niin siinä käy se, että mä pääsenkään kotiin meidän tien varteen ja sitten tulla vihasta soittaa maahan, että mitä paskaa. Näin sen tulee käymään. Niin sen takia tämä varaustilan ennustaminen on niin tärkeä asia, varsinkin aina akussa. Tuomo näyttää nopeasti. Eli se on tosiaan, mikä näissä hyvä ymmärtää, että koska kennoja voi olla niin valtavan kokoisia, ne voi olla pieniä ja suuria, mutta käytännössä niin kun se jännitekäyrän muoto aina samalle kemiallessa on sama. Se on vaan venytetty suhteessa siihen, mikä se ampeerituntimäärä on. Jos luotetaan nyt tämän varaustilan mukaan, niin se on sama muoto. Toinen asia, mikä näistä jännitekäyristä on ihan hyvä ymmärtää,
Ja miksi niin kuin joku akut voi ajatella, että kuluu nopeammin. Kaikki tietää, että kännykän akut kuluu tosi nopeasti. Niin siinä tulee iso ero se, että mitä aluetta se akun suojajärjestelmä eli BMS on niin kuin ohjelmoitu, mitä se saa käyttää. Ja siinä puhelimen akussa, koska puhelimen elinikä on muuten odotettu, että se on niin 3-4 vuotta ja sitten mä halutaankin, että se ihminen käy hakemaan uuden puhelimen gigantissa. Niin puhelimessa se saa aika lailla käyttää koko jännitealuetta. Et se on niin silloin, kun se on oikeasti 100%, niin me ollaan ladattu siihen valmistajan suosittelemaan maksimijännitteiset puhelimet. Ja sinne sitten, jos mennään siitä yli, niin sitten se vasta vanheneekin nopeasti ja voi tulla isoja turvallisuuspisteitä. Mutta tämä vaikuttaa sen kulumiseen tosi paljon. Eli mitä korkeampaan jännitteeseen me ladataan puhelin, niin, tai mitä korkeampaan sokkiin, niin enemmän se kuluu. Ja nyt vasta niin 2000, no nyt, miten koskaan, varmaan 2021, mä sain ekan puhelimen, missä oli ensimmäisen kertaa tämmöisiä älylatausominaisuuksia. Ja mitä ne tekee, kun ihmisillähän on se kaikilla on se tapa, että sitä puhelinta ladataan siinä yöpöydällä, kun se on viimeisen kerran mukana, että se vielä käteen, niin väsyn iltaisin, niin sitten se on siinä kiinni, se lataa heti. Jos sä annat sen lataa, sen siitä ei ole mitään älyä, niin sä lataa sen suoraan tuohon maksimijännitteeseen akun, ja sitten se on se kaikkein pahin. Ja silloin sulla seisoo akku siinä maksimijännitteessä koko yön. Kun käytetään vähän älyä, tiedetään, että sä heräät noin 7 aamuisin, kun lapsi huutaa, niin sitten, tai lapsi, niin on paljon järkevämpi lataa se viimeinen 20% kännyköissäkin sitten vasta, kun olet just heräämässä. Me tiedetään, että se menee joku X aika, niin kun lataa, niin se kannattaa seisottaa siellä maksimijännitteessä koko ajan. Apple tekee sen koko ajan. Se, jos sulla on siellä se smart päällä, niin se tietää, että mä herään noin 7, niin se lataa sen sinne jossain 5-6 maissa täyteen sen akun. Sitä ennen se lataa sen 80. Mutta se on justiin tämän takia, että se säästää. No, mikä se ero sitten on sähköautoihin? Sähköautoissa me leikataan noin päät pois. Oikeastaan niin kuin puhutaan näin, että jos maksimi ylä- ja ratkaisujännitteet sähköautossa on 2,5 voltista 4,2 volttiin, niin sähköautolla pääsee, just satuin näkemään niin mun autossa, joka Volker ID4, niin sen yläratkaisujännite on 4,15 volttia. Joka tarkoittaa sitä, että sä käyttäjänä ikinä pääsees lataamaan sitä korkeammaksi kuin se 4,15 volttia. Mutta tässä on paljon eroa valmistajien kesken, mutta yleensä siellä on niin joku tämmöiset turvarajat jätetty sinne päähän, että maksimoidaan se akun käyttö. Mutta tosiaan, koska sähköautossa se on ainut virtalähde, mikä siellä on, niin ja sitten me kasvattaa sitä akun mukaan liikaa, niin se on pakko tavallaan ottaa aika iso alue sitä käyttöön. Mutta se ei ole ihan turhaa, että kaikki sähköautovalmistajat suosittelee, että älkää ladatko yli 80%, koska silloin me ei mennä tällä jännitekäyvällä kuin tuohon asti, ja täällä tapahtuu eniten se kulumista. Sitten jos verrataan plug-in hybridiin, niin taas otetaan pienempiä ja pienempiä alueita. Nyt meillä on vähän enemmän tilaa siinä alussa, mutta tämä on yksi syy, miksi plug-in hybridi, ainut hyvä syy, mitä plug-in hybridin autos on, että se tavallaan on niin valmistajan puolesta rajattu noita päätyjä, että saadaan se litiumin kestämään kauan. Ja tämä on plugini, siinä on vähän enemmän, jos me taas pelkkää kevyt hybridi, niin sitten se on vielä pienempi se väli. Tällä on myös monia turvallisuussyitä, että miksi se kannattaa pitää tuossa, miksi kannattaa liikkaa molemmista päistä ne akun käytettävä kapasiteetin avulla. Mutta nämä on monesti sellaisia asioita, että jos kuluttaja nostaa takkuja, niin et sä välttämättä näe näitä juttuja, niitä kerrota sulle. Esimerkiksi niin tämmöisenkin akku, jos sä vaan sanot, mitä se on, niin vaan kertoo, että se kapasiteetti on nyt tämä väli, koska se on suunniteltu se akku käymään vaan tuolla väliin. Periaatteessa se pois menee kestää sovelluksessa. Siinä on muutama niitä erilaisia akkukemojen ilmiöiden jänniteprofiileja, mitä ne näyttää. Tuossa nyt näkee, että toi NMC, NCA ja LCA, niin ne on käytännössä, ne on tosi, materiaalit ne on tosi sukulaisia, toisilla on tosi lähellä toisiaan noin jännitekäyvät. LCA on se, mitä käytetään kännyköissä, tosi paljon käytettiin ennen paljon kännyköissä. Ja NMC on sitten taas se autokemia ja NCA on Tesla-kemia, se on islannoissa Tesla-kemia.
Tämä LFP on huomattavasti alempi jännitteinen, mutta se on yleistynyt tosi paljon. Ja tuo muoto, niin se tosiaan niin kuin muuttuu. Hieno sana litiumissa funktiona tarkoittaa vaikka oliko se toista litiumia. Niitä materiaaleja laskemme mitataan tämä käyrä. Se vaikuttaa lämpötilaan, vaikuttaa millä virroilla mennään, vaikuttaa millä vanha se kenno on, resistanssista kautta, jos sillä etäpuhtauksia. Ja joskus punaisena. Näin on tutkinut, niin se ei muutu masena, kun ei tulekaan samalla sitä käyrää ulos. Mut niin, mikä se sähköönakku on? Eli yleensä me näitä sitten yksittäisiä kennoja, ja miksi mä puhun näistä kennoista niin paljon, on se, että koska se sähköauton akku, niin ei se ole mitään muuta kuin tavallaan ideaalisessa tapauksessa, vaan se yksi kenno monistettuna monta kertaa. Teslassa, tuossa on tuo yksi moduuli, oliko montako sataa tasolikennoja, mä en muista. Muistatko se ulkoa? Ei ole mitään. Siellä on niinku isommissa niissä S ja X, niin siellä on 7-8 000 kappaletta noita sylinterikennoja, mitä siellä on. Ja ne on vaan kytketty sarjaa rinnan. Tuossa on mun mielestä 74 aina rinnan tuossa Tesla-moduulissa ja sitten no, eikö se ole niin, että jos sillä yksi menee oikein, niin se on kennossa? Kyllä, joo, se on näin. Koska se vaikuttaa heti. Lyijokossahan tehdään sitä, että siellä on niinku, voidaan kytkeä niinku monta stringiä, niin on sitten rinnan, eli monta sarjan kytketään rinnan. Mutta litiumina kytketään aina silleen, että sulla on niinku rinnan pari kytketään sarjaan, johtuen siitä, että se on TS. Mutta tosiaan se käytännössä tarkoittaa sitä, että näissä autonakuissa, jos sulla on 400 voltin järjestelmä, niin se tarkoittaa, että sulla on 96-108 kennoa sarjassa kytkettynä. Totta kai rinnat on vielä paljon enemmän. Taas jos mennään 800 voltin järjestelmään, niin se tarkoittaa, että mulla pitää olla vähintään 192 kennoa sarjassa kytkettynä. Että sä pääset noilla niin yksittäisillä, kun yhden kennon jännite on keskimäärin 3,7, että sä pääset tonne niin korkeisiin järjestelmiin. Ja tämä on itse asiassa niin kuin, yksi haaste, kun mä tiedän, että määritellyllä autovalmistajilla on, koska se on halvempi se akku tehdä, miten isompi se on, niin valmistajateknisesti. Mutta sitten taas myös, mä olen itse vahvasti 400 voltin järjestelmä kannattaja, mutta tiedän, että 800 volttia tulee yleistyä tosi paljon ajoneuvoissa. Se on nyt jo yleistynyt, tulee vielä enemmän. Mutta se onkin sitten vaikea, että jos sulla on iso kenno, sulla pitää olla ne vain vähintään 192, että ne mahtuu sun, että sä pääset 80 voltin järjestelmään, jolloin se laittaa tavallaan maksimikoon sun kennolle, mitä se voi olla. Okei, sitten siellä on muitakin mitä voi tehdä, mutta esimerkiksi nämä uusimmat PYDn akut, tuossa on nyt yhdestä akkutyypistä kuva, niin uusimmat kiinalaisten innovaatio, puhutaan tämmöistä Blade-akuista, jotka tulee sitten semmoisesta anime-miekasta. Se on semmoinen valtava pitkä mötikkä, painaa 7 kiloa suurin piirtein. Se on vaan semmoinen pitkä pötkö, ja niitä on peräkanaa se 108 kappaletta siellä akussa, eikä yhtäkään rinnan. Miltä se akkupaketti näyttää näin niin räjäytyskuvana, tuolla on tosiaan takana se moduuli, mutta se lähtee siitä, sulla on se pohja, josta on niin parjattu. Sitten se yleensä on yksi ratkaisu siellä näiden moduulien alla, seisoo jonkinlainen jähdytysjärjestelmä. Se voi olla myös sellainen, että se kulkee täällä kennojen välissä, ja se on oikeastaan parempi pohjasti jäädytetty, koska se jäädyttää tasaisemmin niiden kennoja. Sitten siellä on erilaisia liimoja, jos sulla on moduuli litiumin akuissa, niin sun on pakko puristaa sitä moduulia, varsinkin jos sä käytät prismaattisia pussikennoja. Jos sä puristat sitä sun moduulia, niin sun sykli-ikä jää sinne puoleen sitä kennosta. Ja sitten siellä on erilaisia pushbaareja, liima-aineita, kaikkea muuta, että saadaan ne tavallaan sen yksittäiset kennot eri toisista. Siinä puhut siitä, että me tehdään akusta jännittettäväksi, niin se on ihan totta, että pystyt tekemään sen jännittettäväksi, mutta tavallaan aina ongelma siinä on se, että kennoa sä et pysty ikinä tekemään jännittettäväksi. Ja että sä haittaa sitä ja sitten vasta se savu tulee sulla. Että tuossa siinä kohtaa, kun kenno laitetaan kasaan ja se on päällä, se on aina päällä. Se on syvyys. Mites toi Fortumillahan on Ylöjärvellä tai Ikaalissa siis, missä ne purkaa ilmiakkuja. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Eikö siellä sitten tule räjähdyksiä? Ei syty mikään palaa? Ei, kyllä se. Mä tiedän, että
niitä kierrättäjätapoja on tosi monta, mutta yksi kierrätystapa on kuulemma, että sulla on iso jauhin kone ja laitetaan sinne nestemäinen typpi ja kaadetaan kakkupaketti sinne kokonaan sen. Ja jauhetaan menemään. Se on tarpeeksi kylmää se nestemäinen typpi, niin se niinku tavallaan jäädyttää sen jääkereaktion tarpeeksi nopeasti. Niin on tosi monta eri tapaa, miten se pystyy sitten niin tavallaan kierrättämään sen. Akut, se pystyy myös eka purkamaan ne kaikki sinne, että se ei vähän energiaa ulos. Mutta sä et voi ottaa niinku plussasta ja miinuksesta ja laittaa niitä jonnekin sähkömoottoreja ja laittaa sitä ylös päälle, että se menee nollaan. Joo, kyllä sitäkin tehdään. Mutta sitten se mietit, että onko se tehokas tapa siihen kohtaan, kun sulla on valtava skaala niitä. Sulla on tuhansia akkuja, sulla pitää olla joku nopea tapa tavallaan saada. Sulla on hirveä pullonkaula siitä, että ne sinä illalla pyörittelee jotain moottoria. Mutta tuossa Valmetin akutehtaassa, niin se kaveri sanoi, että se jännitteet ytiminakussa, että jos se laskee tietyn rajan, niin se rikkoo sen selvälukoon. Eikö sen pitäisi sitten tavallaan syöttää palamaan se ytiminaku, jos se jännite menee rikkoo? Ei siellä ole sitten, koska se, mistä se, jos se tapahtuu kennon sisäinen oikosulku, niin mitä siellä alkaa tapahtua, se tarkoittaa sitä, että litium-ioneilla ja sähköillä on suora reitti sieltä anodilta katodille. Ja jos on jo tyhjä siinä kohtaa se akku, niin se energiapurkaus, mikä sieltä voisi tulla, niin se on huomattavasti pienempi kuin että se olisi täyteen lada. Eli niin kuin, siinä on suora korrelaatio sen, paljon mikä sun shokki on ja paljon kuinka paha se on sitten se anodi käytännössä. Eli se on sitten tavallaan, kun mennään sen ylemmän jännitteen yli ja sitten se on oikeasti paljon iloisempia. Ja itse asiassa yksi paha juttu on, mitä tapahtuu, on se, että jos sä päästät sen tosi alas purkaantumaan ja sit sä lataat sen. Sitten sulla on tosi iso riski, että sulla on siellä sisäisiä oikosulkuja. Enemmän testiin, mutta sitten tapahtuu se, että se kuparin ja virran kerran liukee elektrolyttiin ja sitten kun se on uudessa lataamaan, niin se peittautuu siihen anodin päälle. Tässä on aika paljon väärinkäsityksiä, nyt liittyy tästä puheen, että me käytiin tuolla Scanialla pyörättämässä, että Scania tekee sähkörekkoja ja niillä tulee kennot sitten Nordvoltille, mikä nyt on ollut jonkin verran uudessa myöskin, niin ne kasaa siellä itse ne moduulit ja sitten kasaa sen akun siellä itse. Ja mä sitten kysyn siinä, että miten ne hoidatte turvallisuuden tässä näin, että kun ne kasaa siellä ne akut ja sitten laitetaan sinne tuotantoon. Ja mä oon, joo, ei siinä ole mitään ongelmaa se kierrättäjä, että ne on tyhjiä kun ne tulee tänne linjastolle. Ne on ladata siellä. Kyllä. Et sitten, en nyt sitten viittinyt siinä alkaa enempää kyselemään, mutta jää vähän niin silleen mietityttämään, että niin mitenkään nämä työntekijät pitää koulutettu. Nämä turvallisuusriskien varalta sitten. Mun mielestä itse sitä löysin semmoisen asian, mistä mulla ei ole tässä slidesetissä yhtään kuvaa, mutta se on siis kemiallinen ongelmallinen litium-ionikkojen valossa on se, että sulla on kaikki palamiseen tarvittavat aineet on siellä akussa. Että vaikka se vesi saapii ja jos siellä on niin lämpöä tarpeeksi sisällä, niin se jatkaa palamista. Ja sitten kaikki reaktiot, kun se lämpötila nousee liian korkeaksi, ja kaikki reaktiot on eksotermisia, joilla tarkoittaa sitä, kun niitä tapahtuu, niin ne vaan lämmittää sitä lisää. Ja sen takia se on, kun se lähtee niinku käsistä. Mä yritin jossain kohtaa, kun olin Seskolla tuolla standardointikomiteassa, yritin sanoa, että se on thermal runway on englanniksi, että se on helvetin hirveän syvä käännös. Se ei mennyt läpi, ne oli liian kankeita tämä standardointikomitean ja muuta. Nyt se on niinku lämpöryntäys taitaa olla sen jollainen suunnitelmassa. Thermal runway on yhtään niin hyvä. Mutta se on nimenomaan se, on ongelma se, että kun se lähtee palamaan, niin siellä kaikki reaktiot, mitä sieltä hajoaa, niin ne ruokkii toisiansa ja sitten se vaan niinku, se on vaikea pysäyttää sen takia. Tuossa on niistä kennotyypeistä, kun renkataan sen kelloa nyt, kun nämä etäliittyy ihan 9 asti täällä. Niin. Tuossa moduuleista. Voin puhua vähäisenä siitä Tää on hieno video. Eli tässä on tavallaan, kuka tahansa kun se katsoo tämän videon, niin ymmärtää, miksi litiuminaktion vikalataaminen on vaikeaa. Siitä puhutaan paljon vikalataamista, ihmiset haluaisi tehdä se vikalataaminen nyt nopeasti kuin kisukka. Ei tule onnistumaan, tässä on hyvin vaikeaa, johtuu oikeastaan tästä. Eli tässä on
tää on Kiinaksi, anteeksi, ei mulla ole. Mutta täällä näkyy yksikkö milliamperi, eli tässä on tehty ohjelma, millä ensiksi ladataan litiumiohjelma, puretaan, ladataan, puretaan, puretaan. Koko ajan isommilla virtatuilla. Milliampereja virrat, mutta niin on pieni kenno. Mutta mikä tässä näkyy hienosti on se, tässä on kuvattuna se anodi, eli kun ne ladataan, niin tänne tulee kaikki litiumit, niin näkyy tosi hienosti, kun mennään hitailla virroilla, tai aluksi, niin kuinka se muuttuu tällaiseksi kultaiseksi ja kuinka se suhteellisen tasaisesti tyhjentyy ja täyttyy se materiaali. Tuosta noin. Nyt jo näki se, että eka täällä, mistä eniten litiumia tulee, niin tulee ensiksi se litiumia menee tuollaisen aaltona tuo materiaali. Siellä tapahtuu jo sitä pahinta, mitä voi tapahtua, eli metallisen litiumin syntymistä täällä kennossa. Ja mitä nopeammilla virroilla mennään, niin sitä enemmän sitä syntyy. Siinä pitää paljon pidemmällä kemiaa, että miksi sitä syntyy ja mitä haittaa siinä on, mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että metallilitiumi, mitä syntyy, niin se reagoi sen elektrolytin kanssa, mitä siellä on siellä akussa, ja sitten sen jälkeen siellä syntyy sivureaktioita, se syö aktiivista litiumia kennosta. On iso turvallisuusriski, voi muodostaa sellaisia dendrittejä, jotka menee tuosta läpi, voi syntyä turvallisuusriskejä, mutta ei ensin se, että se kuluttaa sitä kennon kapasiteettia tosi paljon. Onko toi sitten syy siihen, miksi puhelinappikin pullistuu? Joo, on. Yksi niistä syistä. Siellä voi tapahtua muutenkin. Se syy, miksi se puhelinappi pullistuu, on sen takia, koska siellä on, mennään tosi syvälle, mutta siellä on sellainen kerros, kun puhutaan seistä, ja kun se sei elää ja vanhenee, niin se hajoamistuotteet on vety, hiilidioksidi, metalli, miksi se voi hajota. Ne on näitä kaasuja, niitä siellä kennossa syntyy, niin se tekee se pullistuu ne pussien. Samalla lailla sitä syntyy kyllä sylintereissä ja prismaattisissa, mutta koska niissä on niin kolme vuodet, niin yleensä sitä ei huomaa. Joskus on korkeakäyttäjien kanssa käynyt niin, että kun sen akkupaketin avaa, niin tästä kiinni. sitten saa nähdä kiinni, kun pullistuu, niin moruu. Kyllä, se johtuu justiin siitä, että koska se pitää suunnitella sille, että siinä on mekaaninen puristus niille kennoille, koska niiden elinikäisten kennojen jäi sinne puoleen, jos ei se tulisi se puristus. Se puristus vaikuttaa tavallaan siihen. Se vähän periaatteessa on sama ilmiö, jos me puhutaan ilmapalloa täyteen, niin se ilma tulee tosi nopeasti sieltä helposti pois. Mutta jos on pistä vaan sinne ihan vähän ilmaa, niin se tulee tavallaan ei niin kovalla voimalla pois. Ja sitten kun tuossa yritetään tehdä sama temppu niin kuin akuille, että puristetaan sitä koko ajan, että olisi kovempi ulkoinen paine, niin se sisäinen paine ei tavallaan pääse syntymään edes. Se kemiallinen reaktio ei tapahdu niin helposti, että se syntyy sitten kalastua. Se tekee sitten puristetaan. Mutta se on tosiaan se pikalataamisen niin haaste on se, että meidän pitää välttää kaikin keinoin sitä, että tätä metallista litiumia alkaa syntyä sen anodimateriaalin päälle. Ja siinä on monta eri tapaa, miten sitä voi syntyä. Siihen vaikuttaa kennon ikä, kuinka vanha se on. Mutta se mitä se tekee on se, että sitä voi syntyä, sitten se reagoi heti tämän elektrolytin kanssa ja sen ympärille muodostuu tommoinen ohut kerros. Tämä on siis oikeasti muutaman 10 mikrometriä paksu. Mutta sitten se eristää litiumia sinne niin kuin kennon sisälle tommosiksi pieniksi partikkeleiksi. Ja se jää niin kuin huolteeksi, eli se ei ole enää aktiivinen siellä kennossa, jolloin käyttäjä näkee sen kapasiteetin laskun. Eli siellä ei ole enää niin paljon litiumia käytettävissä. Mutta tämähän ne on tosi hyviä. Se on aivan niin kuin, tavallaan, kun on tehnyt itse hinnoja ja katsoo, että miten nopeasti autot lataa, niin voi olla vau. Ne on aivan uskomattomia suorituksia. Ja akkututkimus on itse asiassa hauska, että mä väitän, että akatemia on tällä hetkellä niin kuin firmojen jäljessä. Kaikkien parhaat niin akkututkimuksen tekijät on tällä hetkellä firmat. Ei missään nimessä edes toi akateemia. Mutta sitten puhutaan vähän ikääntymisestä. Tämä on kaikkein niin lempparia ja kestääkö se? Se on hyvä muistaa myös, että kennojen ikääntyminen, niin siellä oikeastaan on, voidaan ajatella, että siellä on 4 vaihetta. Meillä on vaihe A, jolloin sen kapasiteetti tippuu oikeasti tosi nopeasti alkuun, mutta käyttäjänä te ette oikeastaan ikinä näe tuota vaihetta. Eli ennen kuin kaikki kennot lähtee tehtaalta, niitä oikeasti jo käytetään. Se on semmoinen tosi salatiede, mitä siinä oikeasti tehdään, mutta siinä mennään eri virroilla eri lämpötiloissa, että sinne saadaan muodostua semmoiset stabiilit kerrokset, että se akkusti toimii.
Ja tämä on yksi semmoinen, mikä on kehittynyt tosi paljon ja missä arteelit on aivan pulalla ja me julkaisee paperit. Me löydettiin tämmöinen hieno formatointijuttu ja se on oikeasti tehty. Sitten siellä tulee niinku vaiheet B ja C, ja ne on niinku tavallaan tämmöistä normaalia rauhallista kulumista. Ne kestää X määrän syklejä ja siihen vaikuttaa sitten, että montako sykliä sä oot tuolla B ja C-alueella, niin vaikuttaa tosi paljon, että miten sä käytät sitä kennoa. Meet sä 0–100 sokkia sillä koko ajan, meet sä 60–40, 20–80, onko se 45 asteessa vai 25 asteessa. Valtava ero, jos ajoneuvo on kennojen syklikestävyyden näistä olosuhteista. Tuossa on nyt esimerkkinä, tuossa näkyy parhaiten tuo LFP:n, mutta siinä voit tietää suoraan, että tuolla nämä kennot, niin täällä on ollut on menty isolla virralla korkeassa lämpötilassa 0–100 varausastetta koko ajan suhteen, niin pystyy näyttämään, että se ei ole edes välttämättä 30 kestänyt. Mutta sitten taas, kun ollaan menty normaalissa huoneen-lämpötilassa pienellä virralla 40–60 shokkia, niin se ei ole 3000 syklin jälkeen kapasiteetti kuin 50. Eli sillä on tosi iso merkitys, miten sitä kennoa käyttää. Nyt sitten kysymys on se, että paskasekä voi käydä silti, että sulla on huono esimerkiksi sitten isossa apustossa, kun on näitä yksittäisiä mittauksia, niin hyvin voi olla, että siellä on yksi kenno sun akustossa, joka onkin huono ja se vetääkin aikaisemmin, niin se ei ole sun vika. Se on elämää, sitä se on. Koska se variaatio niin kuin jopa saman niin kuin valmistajan eri pätseissä. Pätsien sisällä se on aika hyvä, mutta niin eri pätsien niin siellä on variaatiota niissä kennoissa. Johtuen vaikka kuun asennosta tai että on ollut vähän kosteempi päivä ulkona, se on tehty sanapätsä, niin sillä on vaikutusta siihen, että sen kennon lopputeli mikä on. Mutta oikeastaan niin kuin te olette automiehiä kaikki, niin yksi semmoinen mittari, mistä mä haluaisin teille puhua, mistä voisi opetella siihen, on tämmöinen kuin TESS. Eli tätä ei käytetä, esimerkiksi jos jaksat lukea sen tekniikan, niin siihen kyllä perusteella, miksi tämä on hyvä, mitä tässä käyttää, niin kaikille kennoille on hyvin helppo laskea tämmöinen total energy store, eli kokonaisenergian varastointikyky. Mitä se tarkoittaa on sitä, että kuinka monta kilowattituntia se kenno pystyy niin kuin sen elämänsä aikana purkamaan pois. Tämä on parempi mittari sen takia, koska silloin niin kuin, äsken niin olosuhteet vaikuttaa mikä se on, mutta tuosta on tosi paljon helpompi laskea, ja että mikä se on se, että montako kilometriä voi helposti olettaa, että sillä sähköautolla pystyisi elämän aikana ajamaan. Ja varsinkin sähköautotapauksessa, niin eihän se purkainen lataaminen ole semmoista, että mä menen puoliseella ylös ja puoliseella alas, vaan se vaihtelee tosi paljon. Siellä on kiihdytyksiä, siellä on jarrutuksia, välillä regeneroidaan, ladataan sitä akkua niin ajossa. Se on niin kuin tosi hailahtavaa, niin sen takia semmoinen niin syklien mittaaminen, niin se ei ole niin tavallaan järkevää sähköautojen kontekstissa. Ja siitä päästään nyt sitten siihen pihviin, eli tällä hetkellä voidaan ajatella, että sähköautoja voi järkevissä olosuhteissa kestää noin 3000 EFC:tä. Se on ihan niin kuin huonoissa olosuhteissa ei kestä 3000, eli jos mennään 0–100 koko ajan, niin ei varmasti kestä 3000, mutta semmoista niin kuin 80–20, mä itse pidän mun sähköautoja 60–40 välillä niin koko ajan käytännössä. Eli sitten pidän lähteä jonnekin pistelata niitä täyteen. Mutta niin ne kestää noin 3000 sykliä. Ja tuo EFC on sama asia kuin yksi sykli, mutta siellä vaan tuo EF tarkoittaa equivalent full, eli tavallaan muutettu se arvo, että jos mennäänkin väliä 60–40, niin se on 20% väli siellä apussa, niin se 60–40 väli pitää mennä 5 kertaa, että se lasketaan yhdeksi sykliksi. Niin siellä niin standardisoidaan se, että pystytään vertailemaan näitä, niin kun ollaan menty eri aluetta syklillä, niin ei voida aina sanoa, että ollaan menty 0–100, niin se on se perus yksi sykli, mutta jos mennään pienempään väliin, niin pitää mennä useammin, että lasketaan yhdeksi sykliksi. Niin se on noin 3000 EFC on se, mitä niillä voi järkevästi olla. Mitä se tarkoittaa kilometreillä? 80 kilowattituntia, niin kerrotaan yksinkertaisesti tällä EFC:llä 80 kilowattituntia akun koko. Totta kai se voisi verrata uudista mukaan.
Mutta sieltä voi saada siis akkun energiakannan 240 000 kilowattia ulos. Akku kuluttaa, tai sähköauto on noin 0,2 kilometriltä, mitä se kulutus on. Se tarkoittaa noin, että jos siellä kennot pysyy stabiilina, ne on kaikki samanlaisia, niin sähköauton avustalla voisi ajaa 1,2 miljoonaa kilometriä. Siinä se sähköauto on pistetty niin karttarikaleen. Tää on niinku siis tommosia lukuja, kun niitä laskee, ja mä oon laskenut tuota samaa lukua myös niinku oikeasta syklatusta kennodatasta. Se ei ole noin positiivinen, mutta tietenkin tuli 670 000 noilla samoilla niin laskuilla ja vaikuttaa niin paljon oletusta. Eli oikea kennodata laski sieltä sen energy ulos ja kaupan kulutuksessa suurin piirtein, niin helposti niin kun sitä monta kertaa kysyä, että paljonko sähköauton kestää, niin mä oon sanonut, että kyllä se niin moderni ja semmoisen niin tämmöisen sikimaaskurin kokoinen sähköauto, niin kyllä sillä semmoinen 400 000 ihan varmasti pääsee. Ja jolloin se alkaa olla kyllä 400 000 jälkeen se moderni sikimaasturi, niin vaikka se eräkautaan, mutta saa se akkukin olla siinä koko ajan. Mutta tästä päästään siihen niin hybridiin haasteeseen. Koska se akun koko, niin se on pienempi hybrideissä paljon. Se on noin ehkä 20 kilowattituntia, jossakin vähän isompi. Mutta sieltä jos lasket sen saman, ei se muuta sitä, että et sä pystyt syklaamaan sitä paljon enemmän kuin 3000 sykliä. Se on siinä. Sä saat sieltä 36 000 kilowattituntia elämän aikana ulos, muutat sen kilometrin, se ei ole 180 000. Niin tässä tulee se syy, miksi mä en usko, että se hybridien pienempi akku on niin kuin hyvä ratkaisu tähän sähköautoon. Tai sitten mitä on valmisteltu siihen, että tai mun mielestä 180 000 jälkeen auto ei saa olla romutuskulutus. Sitä pitää vielä toisesta päästä ja sitten se on vasta hyvä. Ja siellä on myös plug-in-hybrideihin, mikä siinä lisäksi haastaa siellä. Se, että niitä käytetään vaikka niin tonne päät leikattu plug-in-hybrideillä, niin se keskimääräinen sokku, kun sillä ajetaan kumminkin yleensä se 50 kilsaa, mitä sillä pääsee, niin helposti niin kuin koko ajan ajossa. Tavallaan se syklaussyvyys plug-in-hybrideillä voi olla silti korkeampi kuin sähköautolla, jos sähköautolla käyttää niin 60-40 niin kuin itse käyttää, koska se mulle piisaa se 20 kilsaa vankeja tähän niin perusseinällä ajoon. Niin se keskimääräinen jännite voi olla se sitä plug-in-hybridillä korkeampi. Samoin se keskimääräinen siireitti, eli se purkunopeus, mitä käytetään plug-in-hybridillä, se on paljon korkeampi kuin sähköautolla. Sähköautolla, jos on noin 80 kilowattituntia se akku koko, sä ajat sillä, niin se suurin piirtein on semmoinen 20 kilowattuntia satasella, eli se on noin ehkä 20 kilowattia se otto, mitä sieltä otetaan sitä akusta koko ajan purun aikana, jolloin se CRT ei ole kyllä kuin 0,2-0,3 normaalissa ajoissa. Kun taas hybridillä, jos ajat pelkästään sillä akulla, hybridillä varsinkin, niin se CRT-suhtehan menee jossain 1,5 välillä. Eli myös se virtakuorma, joka aiheuttaa paljon myös kulumista, niin se on isompi. Se on toinen syy, mikä niissä haastaa. Ja mikä se nimenomaan haastaa siellä plug-in puolella on se, että jos on koko ajan niitä virrat, ja siinä on kumminkin moduulit, missä on paljon akkuja, niin se korostaa niiden sitä, että jos ne moduulit ei olekaan ihan täysin identillisesti samanlaisia, niin se pahentaa tilannetta. Ne kuluu nopeasti epätasapainoon, jolloin se saattaa jollain pitää arvostaa siellä. Siinä on vielä noista, on kukka kuinka kauan, mutta mä en vielä tuon teillä uskoa. Sanotko meille paljon? Voisin vielä lopetetaan. Se mikä siinä on selvä on se, että meidän kennot on kehittynyt tosi paljon. Ja ongelma on se, että näissä syklausmittauksissa niissä kestää tosi kauan, niin kestää helposti vuosia, jolloin sä otat tutkimuksen kennon, pistät sen syklaamaan, niin siinä kestää helposti vuosia ennen kuin se on kerennyt yhtään kertaa sykluta, että saat sen dataa ulos. Mutta tätä on nyt tutkittu paljon ja se on ihan selvä, että kennot on parantunut sitä 2012 vuodesta ihan huimasti. Toi on vaan 16 vuoteen, ja mä tiedän, että siellä on 16 vuoden jälkeen paljon innovaatioita, mikä auttaa sen elinjään kanssa. Tuossa se on todennut Jeff Dannin julkaisusta, joka sanotaan, että se on testannut akkujen tavallaan isä, se on pääluokka, jossa niitä kehitetään. Niin ne on muun muassa laskenut, että siellä on ajettu tosi kovaa rankkaa ajoa, 350
kilometriä per sykli. Mä olin nyt niin omalla mittaamalla kennotapalla 0–100 joka päivä, niin ne oli laskenut, että sillä pääsee helposti niin kuin 25 vuotta. Toi on varmaan aika optimistiskenaario, mutta niin kuin, kyllä mulla niin kuin siis, suurin ongelma sähköautojen niin akkujen kestävyys ei tule, mä väitän, että se ei tule olemaan täällä kemian puolella, vaan se tulee olemaan siitä, että kennot ajautuu epätasapainoisella moduulitasolla. Siellä joku muu sähkö tulee jotain muita sähkövikoja sinne, tulee vettä akkupakettiin. Nämä on niitä, mitkä mistä ne akkupaketit päätyy muualta. Ei niinkään siitä, että se kemia kuluisi sieltä loppuun. Että se kennokemia kyllä mä väitän, että se kestää niin kuin sen kuin 4 vuotta. Hyvä, kiitos.